on tämä meidän virtuosi. Se on vielä töissä. Aivan. Minä nukuin tuossa pari tuntia. Suihkussa kävin, niin sitten, että milloinköhän myö lähette Kokkoselle soittamaan? Nyt lähdetään! Ketkoplasteri, en minä mitään sanonut. Sanoitkin vittu treenistä, ei tarvitse mitään radiota ottaa mukaan. En sanonut, se Sano. on sitten väärin. Mutta minä tiedän koko ajan, että minä olen miettinyt sitä, että se tarvitaan. En minä voinut semmoista sanoa vittu. Ei sano. Nyt kyllä Janne osuu omiin. No, suunnitellaan. Kuvauspaikka. Janne, kuvataanko mä video tänään? Kuvataanko mä video tänään? Ollaan kuumoja nyt. Kuvataanko mä video tänään? Mä olisin halunnut tästä talvikuvaukset olla, mutta kun en tälle kesälle saatu talvea aikaa. Niin. Meidän tammikuu on nyt vittu 27 astetta lämmintä. Voi vittu. Katsotaan tää bling bling. Oisko vähän gay, jos laitat? Ei, anna mennä. Ne pitäisi kaiken järjen mukaan olla semmosessa maastokuviossa pussissa tietokonepöydällä. Mutta jos ne ei ole. Ne on siinä tietokonepöydällä. Rokkitähti unohti lasit. No kun just vartavasti en ota, että kun sinä kuitenkin kumot taas kaikille. Vittu jätänpähän pois. Vittu tällä kaikille on aurinkolla. Take a picture when I take a picture. But I'm taking a video shot. I take a picture of you making video document. Thank you very well. Now you have been documented. I have beautiful hair. Yes. Yes, you are. Mies behind the glasses. Man with the glasses. Ei olla nähty toisia. Tää on niinku ensimmäinen kerta. Huomenna keikka, eiku vittu. Soittohommat roiskittu. Sitten kävellään. Kävellään tuolta. Paskoa leikata perkele kun aivan aihio. Ja tässä on tää meidän musavideo. Valaistunut Janne. Just tullaan semmonen sädekehä tuohon sun pään päälle. Eikö se on geeli? Ei kun tuolta päästään kato aurinkoon. Joo. Kyllä vaikka hyvä vaikka! Joo. En. Mitä fiilikset? Mä kommentoin tätä tilannetta. Huomenna lisää. No lopputili. Psykedeellistä. Turmien kätilön paita päällä, kun se ei kulma haittaisi. Joo, oopperistekniikka paita päällä. En löytänyt kato mitään. Mutta mulla on täytyy tämmösiä mystisesti sijoiteltuja promotarroja laittaa aina X-paikkoihin, jotka sattuu vahingossa näkymään. No tarviiko tämmöisellä kelillä vittu kommandopippaa? No sivan meinaat ryöstää, niin kyllä. No kyllä se pitäis olla hauska. Voit arskata pelassa, kun en hajota. No vaan. Hajosko? No hajosin ihan pillun päreissä. Se oli eka kohta, kun mä yritin Tonia heittelen laseilla. Samaan tien, että nuo lasiosa ilti. Perse. Semmonen kasasin niitä aina joka kohtaukseen. Meitä ei huomannut. Et huomannut. Zoom. Nyt on kuullut kekeet. Niin. Otamata aseen. Perkele. Peti paljon miehekkäämpi on oltu. Pose or die.
Aziz! Combat fighter! Ei meillä muilla pakottavaa tarvitse ruveta tanssimaan, kun kamera tulloo viereessä. Mä oonkin vähän erikoisempi. Siksi mua piettiin pienenä häkissä. Niinkö? En ois arvannut. Miksi sä pääsit pois? Päättelit. Ihme juttu. Missäs muualla sulla on tatskoja? Mulla on enemmän. Hirveä pesääkin valuu sinne tipoon. Ei mennyt Ja lyö silleen rappia päin, ettei vahingossa. niin. Niinku, Nää tuntuu. joo. Sä voit väistää tosiaan jo. Kukaan et päästä tuohon rattiin. Tänne. Patraa kyllä mä kestän. Patraa ihan kunnolla. No niin. Ei. Ja kää. Hyvä. No, totta. Pystyt olemaan vähän sillä enemmän Samin takana. Ja käy. Käyhän sen oikein. Hän on toimintakyvytön. Se tuntuu hölmöltä, mutta se näyttää kuitenkin ilman hyvältä. Eikä siinä. Sitähän se aina. Huijottaa se. Samaan kun minä oon tähän pystyttänyt, niin sitten ulos ja varovasti kierrät autoon. Siihen pystyssä otetaan sitten erikseen se ampumishamma ja käden nostot sitä. Joo, ehkä mistä pitää olla tästä niin käy. Kuo. Pudota vasen käsi. Joo. Eikä tämä ollut tässä? Enkä oo. Sanoppa viimeiset sanat siihen. Nyt kotiin. Joo. Ja saa.